Moi! Terve! Tänään ollaan täällä Savonlinnan kupeessa Ruunarinteillä testilaskua taas tekemässä. Ja tänään testilaskijoina Annika ja Anna. Lähdetäänkö rinteeseen? Lähdetään! Moikka! Moi. Täällä ehdoton plussa on se, että tästä voi laskea suoraan eväitä syömään laavulle. Moikka! Noniin, sitten mennään. Rinne raadin ja pulkkapisteiden aika. Annika, mites monta pulkkapistettä annat tälle ruunarinteiden mäelle? Ruunarinteet, sain noita 3,5 pulkkaa. Tää oli leveydestä paljon plussaa, että mahtuu laskemaan kavereiden kanssa yhdessä ja ottamaan vähän kisaa. Mutta vähän lyhyeksi tää jäi minun mielestä. Eikä ollut semmosia yllätyskäänteitä. Okei. Entäs Anna sinä, monta pulkkaa? No, tiedätkö, nyt tulee täys käsi, vaikkei se täältä rukkasesta näykään. Nyt oli ihan tosi hyvä fiilis laskea. Rinne oli tosi hyvässä kunnossa. Ja sitten toi nuotiopaikka kyllä antoi ehkä 1,5 pulkkapistettä siihen lisää. Tervetuloa 1-7 luokkalaiset mukaan koululaisten iltaan. Seuraava ilta pidetään 17.3. Savonlinnan seurakuntakeskuksella 5:30–7. Mukavaa yhteistä tekemistä. Tervetuloa! Kumpia kalhalla? Ai että! Pilli! Hyvä kisa. Kyllä, onneksi olkoon. Ja meidän tämän päivän asiantuntijalaskija on tässä, Elina. Ja sinulta me nähtiin äsken semmoinen mahtava pujottelulasku. Miten tuo pujottelu oikein tehdään? Kääntämällä käsiä. Ja sit se pulkka kääntyy. Joo, se meni kyllä hienosti. Ja tässä on tämän päivän rohkeuskysymys. Elina, ketkä sinulle on tärkeitä? Perhe, eläimet ja ystävät. Nyt me ollaan täällä kehujen äärellä. Mitä sinä, Elina, sanoisit? Minkälainen on hyvä kaveri? Luotettava ja rehellinen. Tämän kevään viimeinen koululaisten ilta pidetään torstaina 28.4. Ja silloin ollaan varmaan jo vähän vapun tunnelmissa. 4.–6. luokkalaisten kevätleirin järjestämme 8.–10. päivä 4. Hirvaslahden leirikeskuksessa. Tervetuloa mukaan sinne 4-, 5- ja 6-luokkalaiset. Tähän on jo ilmoittautuminen menossa. Ilmoittaudu mukaan viimeistään 27.3. Savonlinnan seurakunnan nettisivuilla. Tervetuloa mukaan leireilemään! Kyllä se laskeminen vaan on mukavaa. Ja kaverin kanssa vielä mukavampaa. Nyt on taas tämän päivän laskut pulkassa. Kohti uusia seikkailuja. Moikka! Moikka!